päivää. Nyt mä teen Jepen kanssa ruupatteluvideon osa 1, eli tervetuloa mukaan. Eli mä en puhu nyt, on tarkoitettu, mä puhun Jepelle. Jos mä näytän, miten mä puhun Jepelle. Eli kuudenta Jepen kanssa ruupattelu osa 1. Eli olkaa hyvä, kuunneltaa mukana. Oli niin, mä pekuloin mun urheilusuoritusta, miten mä pärjäisin isille. Mä vielä oltiin siellä äipän siskon luona mökillä, mä pidin haastamaan. Sitten äippä ja iskä ei pystynyt. Äippä ja siskon pystyi haastamaan iskän urheilulajeissa, mutta mä en pystynyt, mä pekuloin paljon tätä, että mä pystyn haastamaan nyt kunnolla ja parantaa mun urheiluskykyä ja menestyä mun urheilujassa ja mölkyssä. Ja Teepoin Ylöjärvi ihminen oli niin mukavana ihminen. Mä sain ilo ja kunnia sydämme kädessä tehdä sen kanssa töitä ja olla harjoitelussa. Tuli sieltä kauniita muistoja, että mä sain olla onnellinen. Mä sain työskennellä sen kanssa. Mä olen niin onnellinen. Harmitti se lähti. Oli ilo ja kunnia. Mä sain tuntia se. Ja on niin ihanaa se. On jumallista tämä. On elämä niin kaunista, voi nauttia tästä elämästä ja uskon niihin unelmiin ja tehdä niistä totta. Jeppe, siellä ei näkisti. Ja tehdä niistä unelmista ja haaveista totta. On niin tärkeää se. Hei. Tuu. Tänne. Tuu, tuu. Hei. Tänne, katso. Jeppe. Mitä nyt sä teet? Pissää. Oli niin elämäni ihanaa. Mä sain tehdä unelmasta ja haaveista totta. On niin, aurinko paistaa korkealta. Kaunista se asia, että on vihreänä tämä jätte. On niin kaunis asia, voin ihmisen kanssa rupattella ja nauttia tätä elämästä kunnolla.
ja usko niihin unelmiin. On tärkeää luottaa aina unelmiin ja mennä tästä asiasta läpi. Ja mennä tätä videoa pitkin. Jos mä valitsen kotikatu tai tepoin, mä valitsen tepoin. Mä sain työsenellä sydämellisen ihmisen kanssa. Ei, on ilo ja kunnia sen kanssa työsenellä. Ja on niin ihanaa se, voi nauttia tästä elämästä ja uskaltaa niin tehdä niitä unelmista ja haavista, että mä olen niin iloinen ihminen, voi saa 1 000 000 euroa, niin mä iloitsen siitä, joku voi saa 1 000 000. Sen mä olen niin onnellinen, sen unelma on toteutunut. Eli on tärkeää tehdä unelmasta ja haaveista totta. Ja että kaikenlaista saa tehdä. On niin, elämä on niin ihanaa. Voi tehdä unelmasta ja haaveista totta, mutta pitää ajatella myös näitä puolia. Ei nätisti. Näitä puolia elämän rastasta työtä, mutta siinä harvoin onni myötä. Eli on niin elämää niin rastasta työtä. Jep. Ruvattelu on niin kivaa. Jeppe. Ja tästä se alkaa. On niin kiva. Ei tarvi haukkua. Ei tarvi haukkua, saa vaan mennä ohi. Ei tee yhtään mitään. Vaan saa mennä vaan ohi. Niin. On niin elämä niin ihanaa. Voi olla sukulaisen kanssa nauttimassa tästä kauniista kesästä. Mä haistoin Dotsmannin lähellä sen ulkomaahajun. Oli ikävää se ulkomaamakka ja rootiamakka. Rootiamakka on mun sydämessä aina. Oli niin ihanaa se makka. Mun mummu ja papan äipän siskon lapset ja perheinen ja äipän toisen sisko myös ja myös meidän perheessä on ollut siinä. Se oli Mäntän mummu ja papan kanssa hoitosta. Me tein vuosi sitten. Ja tulee tällä viikolla me tein 20. päivä tulee vuosi täyteen. On käsi sydämillä, on niin kivaa. Kiitosta niille. Tuli kauniita muistoja ikuisesti ajoiksi. Ja oli niin kivaa. Ja täällä voi nauttia tästä elämästä Ylöjärvenä ja tehdä. Elämä on niin kovaa työtä. Pitää raataa sen eteensä, sen unelman täyteen. Rahat myös pikkusen tekee tästä unelman, mutta voi tehdä kävellä unelman aina. Kävellä sitä unelmaa. Ollaan täällä asti. Ja on niin ihanaa olla suomalainen. Suomalainen on
onnellinen maa. Jeppi. Täällä on niin... Täällä on niin hyviä ihmisiä. Täällä on niin suomalaista kansaa. Täällä soi aina suvivalssi. Suomalaista valssia aina. Eli... Oi rakkaani mun, kui virelle iloitse mun, kui suudelman kun kauniin, kui oot rakkaani mun. Tai... Vuodet on vaihtuneet muistoihin haittuneet. Ruusuilla hienosti, kui laulujen valssi. Ai, siellä on metsällä kyllä. Kaikunnalla. Oi rakkaani mun, kui vireeni sun aina tuun. Kui löysin onnen maa, vai kui hienosti uudestaan. Oi rakkaani mun, uudestaan vain löysitun. Kui löydän uudet onnen maa, kui hienosti uudestaan. Oi rakkaani mun, kui valtsi aikoihin, kui hienosti vai löytän vai kuin haaveiden maa. Haaveiden maa, lohtusta Kalle on. Elämä on niin ihanaa. Voi nautia tästä kaunista kesäillasta. Ja kuvata katsojille tätä videoa. Uhu, tulee auto. Mä en jos tuu auto ei käänny. Oi rakkaani mun, on tuo viereen uudesta vain, kui löydän onnen maa, kui hienosti uudestaan. Oi rakkaani mun, kui hienosti uudestaan. Kui löysin onnemaan, vai kui laulu sen suo. Oi rakkaani mun, on tuo viloisen yllätisen tuo. Kui laulu en kui on. On niin ihanaa, kaunista. Nätisti. Nätisti siinä menee. Rekkaa kuorma. Hiirosti vaudelle, vaudelle vai? Hiirosti vai elämä? Tässä työtä. Itsesi. No niin, elämä. Niin raskasta työtä. Täällä niin. Elämästä voi nauttia näin kauniiseen maailmaan. Jep. Rupattelu loppui katsojat. Eli nähdään ensi kerran rakkaat kaunis naiset. Ja moikkulis moi. Pussi.